Kauasko te ottaa? Tuu. Joo, ei, tuolla Pifillä, 180 metriä. Joo. Tähän pystyy laittaa 50 kameraa itseensä kiinni. Silloin saa oikein kunnon kontrollin näytön sinne. No, jos laittaa vaikka 2 kameraa, niin se saa niinku 3D. Ihan ylipäätään. Tulis nyt tässä yksi maali, niin mä laitan niin, tulemaan sulle tuota. Olisiko nyt lyhyet vielä leikillä tehdä, kun kokeilla kuinka paljon se ääni pienentyy. On vielä Likollakin outo pelata, kun pelasi tuolla isolla kentällä, niin se aina kun pelannut monta tällaista kikkiä. Niin, mä nähdään viime vuonna tällaista. Niin. On varmaan ollut järkyttävä se ero. Sitten mä sanoin, että tää alusta, niin tää ei oo mikään. Tää on mikään maailman paras varmaan. Tänne Peisanen koko saatanan maa. Samalla leikkeen näin suojella, kun nää ääni lakkaa kulmassa, laittaa nää suojan, niin mä laitan äsken erilaisen suojan tän takasuojan. Niin. Kilven Niin se ei ole takaa hälvää. No kun mä en tiedä, kun mä otin tällaisen mallin tähän nyt leikin. Tällä mä en äsken viittinyt harjoitella, mutta minkä mä Amperin laitoin, niin mulla oli se kelkkailuun tarkoitettu se vesitiivis. Niin se se meni sitten ääntä ei päästä, niin lähti kunnolla. Kelkkailussa ei huomata muuten kova meikkä. Nyt tulee. Kyllähän nykyään kännykät on niin kehittynyt, että saa kaikki eikä ne ei maksa mitään, niin softat enää saa ilman hakea. Mä kokeilin noita softia, niin piluttahin tuon lauvan likkaa varten, vaan ne jalkapallosoftia, niin näitä ilmausversioita oli varmaan 6-7 erilaista. Niin tuo Reelsommen, niin se oli ylivoimaisesti paras. On niitä kaikkia Bamboo 6-seriaa ja kaikkia muita ovat kuinka paljon, mutta ei oikein niinku pörkkinyt siihen malliin. Tää on kun sellainen, että se pallo pitää näkyä oikeesti. Tää on sellainen tarkkuus, josta se olisi keino toi tekonurmi. Joo. Niin sä erotat sillä yhden nurmin. Joo, niin. Vitsi kun tuo menee pieneen tuo. Joo. Aivan liian pieni. Ei huomaa, että meni yli. Ei mene yli. No nyt kattoo, kun Liikaplassa on se eka kertaa isolla kentällä, niin se menee isolla kentällä pieneen, vaikka on kilometrin tilasta joka puolella. Niin on. Nyt ei oo. Kumminkin 9v9 pelataan tässä. Nyt on onnilla.
Kaksi. Nyt on se Nikon porukka. Oh. Pitäkää nyt tänne ylätirtiin, niin saa kunnon kuvan. Niin. Olisi myös hyvä idea hakea toinen tällainen ja laittaa sitä aina peliin. Kesälläkin laittaa 2 yhtä aikaa. Olisi vähän antanut voimasanoja, jos kun onnistuu. Niin, no. Tää pomppii niin. No ei sitten noita avaa, sitten mä vihaan. No niin, nyt se tää pomppii kato niin, että sä pystyt täältä potkaa siihen tuon niin halki yhdellä sompulla. Niin. Katsotaan. Se näkyy kyllä varmaan. On hyvä reedi. Ei pysty näköjään. Ei kun nauhoituksessa ei pysty muuttaa noita kulmia. Joo niin just. Yes! Hyvä! Se on varmaan hyvä toimia. Joo niin, no. Hietala vähän ovella. Ei ollenkaan taktisia vaihtoehtoja. Löytyköön yksi edes niin kattoo. Yllättävän kovaa nosteista jalkapalloa. On vielä laavan superyllätys, kun mä nyt oon niin ihan itse harrastan muuta urheilua. niin seurannut, mutta mä menin katsomaan 2 kertaa eiluttaa vähän sinne Kokkola-kappiin. Niin sehän on 7100 pelaa. Joo, se on. Aivan jääksi. Aivan, joo, ei se ole ulkomaan, eikö siellä ole Joo. Niin, kun näitä kenttiä oli 34 kappaletta kenttiä, niin mietit, että hetkonen, että mihinkä ne ollaan tullut. Niin, no. Sama oli, me oltiin Porissa silloin viime kesänä. Niin siellä oli kaikki ne Normarkit ja kaikki ne pikkukylätkin siinä, niin siellä pelattiin. Joo. Siellä ei toki ollut ulkomaissa, se on aavistuksen isompi se on se Kokkola. Yllättää vähän, niin kun mä oon itse semmonen myös kisos. On aika paljon materiaalia ollut, sanotaan mä oon kuvannut jo 95 vuonna jo. Vastaan aika vähän näitä jalkapalloa silti on, niin vaikka niitä peliä on, niitä on tuhansia vuodessa. Niin aika vähän niitä on levityksessä. Joo, niin onkin muuta. Kun oikein katsoo, niin ei oo YouTubesta, kun joskus katsoo niitä. Se ei ole kumminkaan kova homma, kun sä helpommilla pääs, kun sä laat vaikka kännykän tuon ohjelmaan, laitat nappia, kun ei alkaa ota pois, niin se on siinä. Ei tarvitse muuta. Ei no. Eilen tosiaan mun likka pelasi yhden kertaa, vielä mä sekan melit isolla kentällä. Ei muista oikein reenannutkaan isolla kentällä. Tällainen pomppukenttä vielä. Oonneksi se tuomari niin pitää välitauko kokonaan, niin ne veti katsoisi 40 minuuttia puttiin ja likka oli vähän kipiäkin vielä niin ja on lääkkeellä ollut kotona. Niin, oltiin tukaan laskettelemaan, niin sai vähän kylmää, tuli sitten ennen noin kuuneisiin.
Niin just. Niin, eka peli isolla kentällä ja Puttinen niin sanoi, että oli vähän mennä olla poikki. Joo, kyllä varma. Tässä sai vielä koko ajan juosta, kun oli vaan sellainen pelistä vielä siinä. Nyt näyttää pahalta. Vitsi. Hyvä on. No niin. Aitsi. Näytti vähän, että ei ollut kyllä se potku lähti ennen. Niin. Se on videolta hyvä katsoa tuossa. Joo, niin on se. Lähti oikeesti, potku lähti ennemmin, kun tuota lähti tuosta irti. Niin on. Mutta tiedätkö, kun ei täällä ole linjuria, niin Joo. mä vaan itse noiden puolella. Aika sumpusti tuolla vähän. Se menee pienellä kentällä niin helposti varmaan. Koska nämä vaihtaa isoa? Mä iskunan näin. Ja takaa itse se, niillähän on erikokoinen kenttä sitten kun ne pelaa piirisarjaa. Joo. Se on se Ketturamäken kenttä on itse asiassa, se on joku viivoilla aina kesällä. Joo. Tuolla on mullekin tullut usein matkailuulottuvuus. Se on Norvalla. Kaikki, siis rannikalla pelataan tosi Joo, niin joo, kaikki sulfiikot. Joo. Just, joo. Mä en oo käynytkään koskaan siellä paikkuun. Mä oon niissä käynyt itämiespeleissä just. Mä en oo käynyt ennemmin koskaan, niin nyt on hyvä mennä. Saat oikein hampurilla ja herkutella vieraaska. Niin. Lärpiössä on tullut paljon. En yhtään tiedä, kun tää kuvalle, niin on pakko tuota